Moikka! Mä oon siis Tuuliknitsin Katarina ja tervetuloa mun mukaan Paimioon Villan voimatapahtumaan. Tää tosiaan järjestettiin Paimion vanhassa sairaalassa ja mä en oo käynyt täällä tapahtumassa koskaan aikaisemmin ja mä olin ihan älyttömän innoissani. Tää tosiaan oli viime viikon lauantaina eli 14. syyskuuta. Aidon piti tulla mukaan, mutta hän oli vähän kipeänä, niin mä lähdin tänne mun äidin kanssa ja näin myös paria ystävää ja ihania ihmisiä ja upeita neuloita ja upeita lankoja ja kiinnostavia suunnittelijoita täällä. Niin yritin kirjata näitä tähän videon mukaan tähän samalla kun kuvasin, että mitäs kaikkia myyjiä siellä olikaan ja sellaista. Mutta pahoittelen, tää oli pikkasen tällainen. Olin vähän innoissani, niin kuvasin vähän nopeasti ja tämän tyyppistä, että joo. Mun ostoslistalla on ollut tää Neulottu Kalevala 2, tää kirja, joka ilmestyi vähän aikaan sitten. Ja mä oon vähän niinku jemmaillut sitä ja ajatellut, että mä haluaisin sen ostaa. Ja mahdollisesti ostaa niin, että mä voisin tavata myös tämän suunnittelijan itse. Ja että musta olisi tosi hauskaa päästä hänenkin kanssaan vaihtamaan pari sanaa. Ja esim. Kertomaan sen, että mulla on vielä ykköskirjastakin vielä paita kesken, mutta odotan jo kovasti sitä, että saan aloittaa Tuunelan virtapaitaa, joka on mun suosikki siitä kakkoskirjasta. Ja tässä tosiaan olikin sitten tällainen funny momentti, joka täällä oli yksi innokas Katarina, joka meni pyytämään omistuskirjoituksen tähän kirjaan itse suunnittelijalta. Ja joo, oli ihana tavata hänet. Ja tosiaan tämä tapahtuma oli tosi ihana ja tämä oli musta tosi sopivan kokonen. Täällä oli tosi paljon laidasta laitaa eri suunnittelijoita ja värjäreitä, mun piti ehkä sanoa värjäreitä ja lankauppiaita, mutta myös siis tietysti suunnittelijoitakin. Ja oli uusia löytöjä, oli kokonaan uusia värjäreitä, kokonaan uusia lankoja ja mä vaan pörräsin ympäriinsä ja olin todella ihmeissäni taas tästä kaikesta ihanasta, mitä löytykään ja mitä siellä olikaan. Esimerkiksi tämmönen Undreamed oli mulle ihan uusi värjäri. Hän on littoisissa värjäävä värjäri kasviväreillä ja ostin sitten sieltä Ainolle tuliaislankaa. Ja itse asiassa mulla oli aika semmonen maltillinen tää lankaostosstrategia tässä tapahtumaan lähtiessäni, että en osta kauheasti mitään, ostan sen Neulotun Kalevalan ja sitten näin Annia ja Emiliaa ja oli tosi kiva, että heitäkin pikaisesti tässä näin ja olin vain hyvin iloinen. Kuulin, että viime vuonna tää on ollut ahtaammin tää tapahtuma, mutta nyt näytti siltä, että oli niin kuin hyvin tilaa. Olihan siellä ihmisiä, mutta oli mukavasti tilaa ja pääsi katselemaan, kun hetkenä odotti vuoroaan ja tämän tyyppistä. Ja oli ruokapaikkaa ja oli kahvilaa ja oli neulontatiloja ja tämmöistä. Muutamia lankoja pistin korvantaa ja pohdin, että ostanko myöhemmin. Myöhemmin esimerkiksi Aaran Tweed-lankaa. Se oli mulle sellainen uusi ihastus. Okei, siellä oli kyllä paljon niin uusia ihastuksia, että eipä sillä. Joo. Ja tän Skinfinityn lankoja näin ensimmäistä kertaa ja vitsi mitä ihania. Ja oli myös ihania nämä mallipaidat, mitä siellä oli esillä. Siis vau. Kerrassaan. Aidolle päädyin ostaa tämmöstä merinosilkkiä tältä Undreamilta tuliaislangaksi. Ja no, lopussa näette, mitä ostin itselleni tältä tapahtumasta. Mutta kannatti mennä. Oli kyllä. Siis en voi muuta kuin taas vaan fiilistellä, että vitsi mitä ihania tapahtumia. Ja on jotenkin tosi onnellinen, että olen päässyt osallistumaan, päässyt näkemään tämmöisiä juttuja. Tää oli hauska. Siis tässä tosiaan oli niin kuin pääsy tänne
käytävälle, vanhalle sairaalakäytävälle ja täällä oli ilmoittautuminen ja siellä oli neuloja. Musta oli niin hauska, että ilmoittautumistiskin takana oli ihmisiä neulomassa. Se oli niin hauskan näköinen yksityiskohta. Ja tietysti tämä miljöö oli myös tosi vaikuttava, että on joskus käynyt täällä kauan sitten, varmaan ehkä 10 vuotta sitten, mutta tosiaan oli hauska nähdä päästä. Mutta oli tosiaan ihana nähdä tää uudestaan myös tää paikka. Joo. Ja sitten lähdimme kotia kohti sateessa ostosten kanssa. Itselleni tarttui mukaan tämmönen Rouva Silmusolmun DK-vahvunen villasukka, lanka, josta ajattelin tehdä semmoset kämmenikkäät. Ja tää väri näyttää ihan ehkä vähän kirkkaammalta tässä. Ja sitten Ainolle tuliaisia ja sit hypätäänkin kotiin. Kiitos kun olit mukanani ja toivottavasti tykkäsit videosta. Ota peukkua ihmeessä ja tilaa kanava. Jes, moikka! Se sopii meidän verhoon tuo minun vantuksen alku. Se sopii sinne ihan tosi hyvin. Jaasu. Musta on aika ihana se lanka. Mainio. Se on tosi iso kerä. Täällä on sun tuliaisia ja nähtävästi mä annan tuliaiset aina tällaisissa ruttusissa paperikasseissa. Että tää on nyt niinku tää mun rakkauden osoitus ja se on vähän kastunutkin, kun mulla oli siellä juomapullo. Ole hyvä, tuliaisia. Kiitos. Näin monta. Niin monta. Ihme. Mm-hmm. Kiitos. Hyvä. Tää tuli ihan niistä mieleen. Ja mä en tiedä, tiedätkö sen väriärin? Se oli mullekin hauska. Se oli joku littoisissa värjäävä ihminen. Niin hän sanoi, että 100 grammasta saa huivin. Niin minä ajattelin, että minä ostan sinulle huivilangat. Ja sitten siinä on yksi tehosteväri. Niin siinä on 100 grammaa sinulle. Minä en tiedä, että mitä mieltä sinä olet siitä, että 3 on yhtä väriä ja yksi on yksi väri. Onko hyvä ratkaisu vai olisiko pitänyt ottaa kaikkia näitä? Niin, hyvä ratkaisu. Että millainen huivi? Sitä minä en tiedä. Saat tehdä muutakin. Ei oo pakko. Se oli mukaan pehmeä. Mitä siinä on? Merinoa ja silkkiä. 75% merinovilla ja 25% silkkiä. No ihan tuntuisit. Ole hyvä. Kiitos.